Olen Suvi Airaksinen. Olen vihreiden ehdokkaana Jyväskylän kuntavaaleissa ja Keski-Suomen aluevaaleissa. Työskentelen Jyväskylässä luokanopettajana, musiikin aineenopettajana ja kuorinjohtajana. Nautin, kun saan oppia yhdessä uutta lasten sekä aikuisten kanssa. Parhaimpia hetkiä työssäni ovat onnistumisen kokemusten mahdollistaminen lapsille. Arvostan Jyväskylässä hyviä pyöräilyreittejä ja liikkumismahdollisuuksia sekä lähipalveluja. Elävä kaupunki on arvokas. Pyrin edistämään kulttuuri- ja liikuntamahdollisuuksia. Huolehdin elinvoimaisesta ympäristöstä. Meillä on hienoa luontoa järvineen ympärillämme sekä loistavat opiskelumahdollisuudet ja taitavia osaajia Keski-Suomessa. Koulupolun on oltava tasa-arvoinen jokaiselle. Kouluissa ja päiväkodeissa pitää olla turvallista sekä riittävät resurssit laadukkaaseen opetukseen ja kasvatukseen. Luontoa ja kulttuuria tulee vaalia, jotta sinä, minä ja ympäristömme voimme hyvin. Olen kiinnostunut kuulemaan, mitä sinä haluaisit vaalia ja kehittää Jyväskylässä. Opitaan ja onnistutaan yhdessä.